Suomessahan on arvioitu, kun joku tämän kosteus- ja hometalkoot aloitettiin, että Suomessa on noin 1200-1300 kosteusvaurioitunutta koulua. Sellaisia, missä käyttäjät saa oireita näistä kosteusvaurio-ongelmista. Määrä on varmaan nyt tässä hometalkoiden aikana vähän vähentynyt. Kosteusvauriot yleensä aiheuttaa sitä sisäilmaongelmia, mutta meillä on muitakin sisäilmaongelmia, mitkä liittyvät esimerkiksi ilmanvaihtolaitteistojen toimintaan, mutta ne ei ole tässä luvussa vielä mukana. No, kyllähän ne siis pääasiassa johtuu siitä, että meidän rakennuskanta on vanhaa. Et meidän koulut ja päiväkodit on sellaisia 40-50-vuotiaita ja ne on siinä, siellä on sellaisia rakennusosia, mitkä olisi pitänyt vaihtaa aikaa sitten. Kellarin seinien vesieristykset, salaojitukset, vesikattojen materiaalit. Toinen iso syy on se, että 60-70-luvulla me otettiin käyttöön siihen aikaan uutta rakennustekniikkaa, mitä ei ollut niin kuin tutkittu riittävästi. Ja sen pitkäaikaiskestävyys on osoittautunut lyhyemmäksi kuin me arveltiin. Sisäilmaongelmien tutkiminen on erittäin vaikeaa työtä, koska ne voi olla niin moninaisia. Että näiden kosteusvaurioiden lisäksi meillä materiaaleista irtoaa erilaisia kemikaaleja, meillä ilmanvaihtojärjestelmä voi olla liikainen, sieltä voi irrota kuituja. Kaikkien kiinteistönomistajien pitäisi ensimmäiseksi istua alas ja miettiä, että ymmärtää sellainen asia, että rakennus on kuluva laite. Ihmisen tekemä kuluva laite, jolla on ihan rajallinen elinkaari. Se kestää 30-50 vuotta, ne rakennusosat siellä ennen kuin ne alkaa vaurioitua ja menee rikki ja pilalle. Viimeisen 2 vuoden aikana lähes kaikista kouluista on tullut jonkinnäköinen ilmoitus mahdollisesta sisäilmaongelmasta tai oireilusta ainakin. Kyllä me reagoidaan niihin kaikkiin, eli kaikki selvitetään alustavasti ensin ja sitten tarkentavin tutkimuksen, jos siihen on aihetta. Tämmöisessä taloudellisessa tilanteessa niin pääsääntöisesti niin kun näitä korjaustoimenpiteitä tehdään niin kun ilmenneiden tarpeiden perusteella. Ja kun puhutaan sisäilmaongelmista tai oireilusta, niin niitä on varsin vaikea ennakoida. Vantaalla tosiaan tehdään näiden asioiden eteen töitä, että jos on syntynyt sellainen kuva, että näihin suhtaudutaan välinpitämättömästi tai ei niin kuin tehdä sitä, mitä on voitavissa. Että me ollaan kuitenkin oltu yhteistyössä muiden suurempien kuntien kanssa, Kuntaliiton, Työterveyslaitoksen kanssa pohdittu toimintamalleja, miten näitä asioita hoidetaan, sekä kiinteistön ylläpito että sit ongelmatilanteessa ongelman ratkaisu.